Tervetuloa Studio Kryptaan. Tänään me käsittelemme kirjaa Hold on to your kids, kehityspsykologi Gordon Neufeldin ja lääkäri Gabor Mateen kirjoittama kirja Pidä kiinni lapsistasi, miksi vanhempien tulee merkitä enemmän kuin vertaisten. Kirja väittää, että kulttuurimme on mennyt raiteiltaan. Yhä useammin lapset kiinnittyvät toisiinsa, ottavat toisistaan suuntaa. Tästä johtuen vanhemmat ovat menettäneet otteensa seurauksena kasvatusongelmia, kiusaamista, lisääntyvää lasten ja nuorten pahoinvointia. Kirja tarjoaa ratkaisuksi keskittymistä käytöksen sijasta suhteeseen ja kehoittaa vanhempia pitämään kiinni lapsistaan tai voittamaan heidät takaisin turvalliseen kiintymyssuhteeseen kanssaan. Ja aiheesta tänään studiossa on keskustelemassa meillä perheneuvoja ja pastori Jari Kekäle. Tervetuloa! Ja lehden toimituspäällikkö ja teologian maisteri Matti Korhonen. Tervetuloa. Kiitos. Kiva, kun pääsitte. Ja tuota, Jari, olet suositellut tätä kirjaa kovasti, niin mikä, mikä, tässä teki suun vaikutuksen? No, siis aika monikin asia. Siis ensiksi täytyy ehkä sanoa, että kun se kertoo siis kiintymyssuhteesta, ja se on tavallaan niin kiintymyssuhde teorian, joka on yksi tämmöinen hyvin yleinen teoria, Tavallaan niin kuin kuvaus ja, ja niin kuin sovellus, niin, siis, että, että niin kuin, siinä ei tavallaan niin kuin keksitä tietyssä mielessä mitään uutta voimallista oppia tai valoa tai jotain sellaista, vaan siis se, se asia on ollut olemassa ja on niin kuin laveasti tunnustettu ja yhteisesti jaettu. Se, se ei ole niin kuin se asia. Mutta ehkä se, ehkä se, mistä mä ensiksi tulin sisään siihen, on juuri tää, niin kuin se sovellus siitä, että et miten tämä kiintymissuhdeteoria niin kuin voi näkyä kulttuurissa. Ja mitä vaikutuksia niin kun sillä on niin kun paitsi perheessä, niin myös yhteisössä ja yhteiskunnassa, ja, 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 ja niin kun, mitä kaikkia vaikutuksia tällä on, niin se on ehkä se. Ja sitten sitä kautta niin kun, niin kun tavallaan niin kun, tuli niin selvemmäksi ja voimakkaammaksi se, niin se, että tämä on todellakin tämmöinen niin käyttöjärjestelmä. Kiintymyssuhdeteoria ei ole mielipidekysymys, tämä on niin se väite siellä. Vaan kiintymyssuhde, kiintymyssuhde on niinku tämmöinen niinku biologiaan kirjoitettu asia, tosiasia, joka, niinku, jonka, joka niinku joko jäsentää meidän elämäämme ja kasvatustamme ja kaikenlaisia asioita, yhteisöjämme ja mitä kaikkea se joko jäsentää. Tai sitten jos se ei jäsennä, niin sitten me jäsennetään sitä jollakin muulla tavalla. Ja sitten se muu tapa ei välttämättä ole niinku, hyvä eikä avaa sitä asiaa. Että tavallaan sillä tavalla niin kuin se kiintymyssuhdeteorian niin niin eri ulottuvuudet, jotka tässä, tässä kirjassa tulee kauniisti, niin ne on jotain sellaista, mitä suomalaisessa keskustelussa mä en ole ainakaan kuulu muualta. Ja sen takia minulla on niin kuin suuri toivomus, että joku ottaisi ohjelmaansa ja kääntäisi sen kirjan suomeksi, niin että saataisiin tähän julkiseen keskusteluun ja että ihmiset voisivat ottaa kantaa siitä ja lukea sitä. Nyt kun se on englanniksi, niin se on vähän vaikeammin niin kuin tietysti, vaatii viitseliäisyyttä ja sitten se tulisi, kynnys tulisi matalammaksi. Sen takia minulla on tämmöinen missio, että mä toivoisin, joku ottaa kääntääkseen tämän kirjan. Niitä, tästä aiheesta on myös luentoja esimerkiksi YouTubessa tosi paljon, että jos kokee helpommaksi kuunnella. Kyllä, paikka, juuri niin, näin. Joo. No, tota, Tämä kiintymyssuhdeteoriahan ei ole tosiaan mikään uusi juttu, mutta ei. se on kumminkin aika jäänyt sen verran takalle, että jos voisit vielä niin kuin lyhyesti kerrata, että selkokielellä tavallaan mikä se on. Joo, nyt tulee epäselkoa, eli <laughs> tuota, tuota, siis se lähtökohtahan, siis John Bolby on varmaan semmoinen keskeinen henkilö, englantilainen psykiatrihenkilö, joka tuota, sitä on niin kuin kehittänyt ja sitten sen jälkeen monet muut sitten hänen ikään kuin siltä pohjalta. Mutta tota, se keskeinen ha niinku asia niinku liittyy tavallaan, niinku, niinku se lähtökohta on ankat eli eläimet ja, ja niinku eläinten käyttäytyminen. Ja siis se huomio siitä, että kun ankan poika syntyy, niin se lähtee niinku aina. Niinku seuraamaan jotakin. Siis sillä ankanpojalla on tarve kiintyä ja kiinnittyä. Siis se on sen elon jäämisen kannalta keskeistä. Se, se, se on niin kuin sisäänkirjoitettu siihen, että näin sä pysyt hengissä, kun sä kiinnyt ja kiinnityt. Ja, ja tota, jos siellä on äiti ankka tai mikä, mä en tiedä näistä, minkä merkkinä ankka sen on, mutta siis ankka kuitenkin, niin sitten se tietenkin kiinnittyy siihen ankkaan ja lähtee seuraamaan sitä ja oppii ankkana olemisen niin kuin kaikki asiat siltä ankalta, jota se seuraa. Malli oppii ja matkii, katselee, tekee perässä ja, ja seuraa ja, ja saa suojaa ja, ja kaikkea tällaista näin. Mutta jos siellä ei sattumalta olisikaan sitä ankkaa, vaan siellä olisi ruohonleikkuri tai koira tai ihminen, niin sitten se lähtee seuraamaan ruohonleikkuria, koiraa tai ihmistä. Eli siis, se, se asia on niin sisäänkirjoitettu siihen ankkaan, että, että, että se aina etsii sen jonkun kohteen, jota se lähtee seuraamaan. Ja nyt tämä sama, sama asian soveltaminen ja ha havaitseminen, että, että tämä sama ilmiö ei ole vain ankoissa, vaan se on myös ihmisissä. Et ihmisi, ihmisen, jos ajatellaan niin kuin ihmisen lasta, joka syntyy maailmaan, niin sehän on täysin avuton. Se ei niin pysy hengissä hetkeäkään, tai no hetken se pysyy, mutta mm. ei kovin kauan, jos ei sillä ole joku, joka pitää siitä huolta. Mm. Ja nyt se, se, se lapsi siis tarvitsee, se on niin kuin sisään kirjoittu meihin. Tämä ei ole mikään niin tämmöinen. Valinnainen, että valitseeko se nyt kiinnittyä vai eikö se valitse, vaan se on sisäänkirjoitettu siihen se tarve kiintyä ja kiinnittyä. Ja se kiintyminen ja kiinnittyminen avaa sen suhteen, sen kiintymyssuhteen. Ja se kiintymyssuhde on molemmille sekä vanhemmalle että sille lapselle positiivinen asia, koska se lapsi tietää, mistä se hakee sitä suuntaa elämässään ja sitten mistä se saa sitä turvaa ja rakkautta ja hoivaa. Ja sitten vastaavasti, koska sillä lapsella on tällainen odote, niin silloin sen vanhemman on helpompi antaa sille sitä asiaa niin hyvässä tapauksessa. Ja tämä kiintymyssuhde siis on niin kuin mun mielikuvassa tietynlainen putki, että se mahdollistaa niin kuin hyvän, hyvien asioiden virtaamisen näiden kahden välillä. Ja sitten se seuraava asia on, on sitten, mikä siinä kirjassa tulee, että, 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 että jos tätä putkea, eli tätä suhdetta ei voida niin kuin tehdä vanhempien kanssa, tai jos siihen tulee häiriöitä, niin se sama tarve ei häviä mihinkään. Mm. Et samalla tavalla, kun se ankka lähti, saattoi lähteä seuraamaan koiraa tai, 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 tai ruohonleikkuria tai ihmistä, niin samalla tavalla, niin kun, jos lapset jää ilman tätä suhdetta, niin ne, ne, käyt, ne niin kuin kiintyy ja kiinnittyy sitten johonkin muuhun. Mm. Ne lähtee etsimään jostakin muusta sitä. Ja nyt se iso väite tässä kirjassa on se, että, että kulttuurin murroksen takia ja, ja niin kuin, klassisen kiintymyssuhde kylän, siis kulttuurirakenne on muuttunut ja, ja klassinen kiintymyssuhde kylä, jossa, jossa tota, koko kylän tietyssä mielessä kasvatti ja, ja varsinkin tietyt aikuishahmot oli niin kuin siinä, että ne opettajat ja muut, jotka, jotka, sitten kasvatti niitä lapsia ja se oli selvä peli. Niin kuin tämä on rikkoutunut 50-luvulta viimeistä sotien jälkeen, toisten maailmansodan jälkeen ja sitten nuorisokulttuuri on tullut siihen mukaan. Ja, ja sitten se on niin kuin, irrallistunut ja sitten on tullut vielä myö viimeisessä vaiheessa sitten kaikki nämä digitaaliset vempeleet ja muut siihen. Niin, niin tämä luontainen kiinnittyminen va vanhempiin on niin kuin, ruvennut korvautumaan sillä, että lapset ja nuoret yhä varhaisemmin rupeavat kiinnittymään ja etsimään suuntaa vertaisiltaan. Ja tämä ei ole hyvä asia, on se kirjan keskeinen väite. Joo. Niin, Matti, Jari pyysi sinua silloin aikanaan kirjoittamaan artikkelin tästä aiheesta. Tosi hyvä, artikkelin kirjoitit, mutta mikä sulla oli silloin ensi ensivaikutelma tästä? No, ehkä ihan se ensimmäinen, kun Jari ehdotti tuota aihetta, niin oli, että no, ihan kiinnostavaa. Yleensä mitä, mitä Jari ehdottaa, niin ne, ne on kiinnostavia juttuja, Ö, mutta en mä sitä niin kuin, tavallaan sen tämän, niin kuin Neufeldin teorian merkitystä. Siinä vaiheessa vielä sillä ymmärtänyt. Sitten kun mä lähdin lukea sitä kirjaa ja kirjoittaa sitä artikkelia, niin sitten se alkoi niin kuin, niin kuin tosiaan paljastua se, se että et, et, miten niin isosta jutusta tässä on kyse. Ja miten se niin tavallaan loksauttelee sellaiset niin palaset kohdilleen niin kasvattajana olemisessa. Mitä niin itsekin mietti kolmen lapsen isänä, niin, niin se on sellainen asia, jota ei tavallaan voi väistää. Että miten mä, miten mä reagoin omiin lapsiin ja miten mä minkälaista kasvatusta mä heille annan. Muistatko vielä, mikä oli sulle henkilökohtaisesti joku keskeisin, mikä kolahti? No ehkä, ehkä vaikea sanoa semmoista yhtä näkökulmaa, mutta, tota, mutta ehkä se yllättävää oli se, että, että, se on niin, kokonaisvaltainen tavallaan se selitys. Siitä, siitä niin välillä sitä kirjaa lukiessa niin vähän myös kyseenalaistin ja mietin ja epäilinkin, että voiko, voiko tämä niin kuin olla ratkaisu niin kuin kaikkiin ongelmiin tavallaan kiinni, huomion keskittäminen siihen kiintymyssuhteeseen, koska se tuntuu välillä siellä, että se on, se on niin tosi monen asian niin ratkaisu, että jos me puhutaan niin kuin, niin kuin, tota, vaikka riippuvuuksista tai, tai väkivaltaista käyttäytymistä, kiusaamisesta tai liian varhaisista seksuaalisista kokemuksista, niin, niin tavallaan aina, aina se Neufeldin niin ajatus menee sinne, sinne vertaisorientaatioon. Tuohon tota, tohon, niin vielä sitten, että sitten on koittanut vähän googlailla sen jälkeen, että no onko tästä, niin kuin, tunnetaanko tämä nimi Suomessa ja onko tästä niin vertaisorientaatio. Minä joskus googlasin sitäkin, että vertaisorientaatio sanana. Ja muistaakseni oli niin, että se ei niin yhtään kertaa löytynyt suomen kielellä sille, että se viittaisi niin tuohon kiintymyssuhteeseen. Eli, eli meillä on, on, kyllä kirjallisuutta ja tietoa netissä ja kirjoissa paljonkin suomeksi, mutta se, että, että näkökulma tästä vertaisorientaatiosta, niin niin näyttäisi, että se on ainakin suomen kielellä niin kuin aika tuntematon asia. Et sen takia kyllä on niin liittynyt tuohon Jarin missioon, että et kirja täytyisi saada suomeksi. Joo. joo. No, tota, ää, tässä ehkä tätä sivutti jo, mutta mikä tästä tekee radikaalin? Tämä on tavallaan niin kuin, ö, samanaikaisesti hirveän tavallista ja ilmeistä ja radikaali tämä sanoma. Niin mistä se johtuu? No siis, siis varmaan voisi yrittää etsiä selityksiä eri suunnalta, mutta että yksi, yksi, tota, yksi mahdollinen tapa yrittää ajatella asia on se, että, että meillä on aika voimakkaasti on korostettu, niin kun, siis, siis, siis yksi asia on just tämä, että, että käyttäytymisen merkitys on korostunut pitkällä juoksulla meidän niin kasvatuskulttuurissa. Se on niin kuin hirveän iso läntinen traditio tavallaan, että kasvatus on sitä, että ihmiset käyttäytyy hyvin ja silloin siitä tulee tavallaan se, että kiinnitetään huomiota siihen käyttäytymiseen. Ja nyt suhteessa tähän niin virtaukseen se radikaalisuus on siinä, että se ikään kuin paljastaa, että, että, että syvin asia ei ole käytös, vaan syvin asia on se suhde. Koska se suhde mahdollistaa sitten sen käytöksen ja, ja ikään kuin avaa sille käytökselle niin kuin mielekkään ja sitten käytöksestä keskustelemiselle, koska Koskaan kenelläkään se käytös on niin kuin, niin kuin joku suora viiva tai vakio, vaan siis sehän on opettelua lapsella ja, ja aikuisellakin. Mutta et se, että siellä on se suhde, niin se avaa mahdollisuuden niin kuin keskustella siitä asiasta. Ja että jos sitä suhdetta ei ole, niin sitten ihmiset turvautuu yleensä niin kuin tämmöisiin voimakeinoihin. Eli autoritäärisyys tulee paikalle ja rupeaa kasvamaan. Ja sen sijaan, että se autoritäärisyys lisäisi sitä, että tulisi hyvä käytöstä, niin usein se synnyttää vastarinnan ja, ja tota, pahentaa käytöstä, ja sitten taas siihen tarjotaan lisää autoritäärisyyttä, joka taas pahentaa sitä, ja sit, sit, niinku, niinku, se ei vaan niinku tällä tavalla aukea. Ja, ja tota, tämä on niinku yksi tapa sanoa sitä. Toinen ehkä semmoinen iso, iso virtaus voisi ajatella on niinku tämä konstruktivismi, joka meillä on keskuudessamme, joka sanoo tavallaan, että kaikki on valittavissa, eli tavallaan niinku ja korostaa sitä valinnan vapautta ja valinnan merkitystä, että, että kaikki pitää saada valita asioita ja se tulee yhä alemmas ja alemmas. Ja, ja siinä on paljon hyvääkin tietysti ollut samalla kertaa, kun siis on korostettu sitä, että, että on niin kuin, niin kuin sortoa ja väkivaltaa. Siis, että kasvatus on sortoa ja väkivaltaa tavallaan. Ja, ja niin Mutta sitten kun se tulee niin kuin riittävän voimakkaaksi ja sitten samalla siitä, niinku se on hävittänyt tavallaan ajatuksia siitä, että täällä on jotain semmoisia asioita, jotka on niinku biologisia, jotka on niinku ikään kuin niinku ihmisyyteen kirjoitettuja asioita, jotka ei ole valinnan asioita, vaan jotka on niinku annettuja asioita. Niin, niin tota, tämmöisessä maisemassa tämmöinen teoria ei tavallaan niinku, se ei niinku tavallaan kuulu luettavien joukkoon, koska se on, niinku, se on niinku aatikon ulkopuolella oleva teoria tietyssä mielessä. Siis teoria ei ole sinänsä laatikon ulkopuolella oleva teoria. Mutta sitten tämä vertaisorientaatio-osuus, niin kun se, rupeaa jo niin kahisemaan siellä reunoilla pikkusen. Niin tässä kun se käytökseen keskittyminen, niin siinä on niin kuin tämä ajatus, että, että ihminen, se on rationalismin perinne, mm. että ihminen on ensisijaisesti niin kuin järkevä olento ja sillä järjellä hän pitää niin kuin tunteet ja käytöksen kurissa. Mm. Ja sitten taas niin kuin se Neufeldin väite on, että ei, ihminen ei ole ensisijaisesti niin kuin tämmöinen rationaalinen olento, vaan, vaan tämmöinen Kiintymys mm -hmm. jossa on tarve kiintyä ja kiinnittyä jonnekin. Ja se muuttaa tämän ihan toisenlaiseksi kasvatuksen näkökulman, että me niillä käskyillä ja kieloilla ja rangaistuksilla ja uhkailuilla pyritään saamaan se käytöskuntoon, niin sen sijaan me yritetään löytää se lapsen ja nuoren tarve, että mikä tarve siellä on taustalla, kun hän käyttäytyy tällä tavalla. ja Sitä kautta koittaa löytää vastaus siihen tarpeeseen Joo, tämä, oli, tämä oli hyvä lisäys. Todella, tämä... todella hyvä pointti, nimittäin minulle meni perille tai minä niin ostin tuon argumentin tavallaan siitä, että mikä on ihmisen perustavaa laatua olevin tarve. Sillä kun se Neufeld sanoi, että mitä me tehdään kriisin hetkellä, että jos tulee vaikka joku sota tai joku luonnonkatastrofi, meidän ensisijainen tarve ei ole pelastaa oma nahkamme niin hinnalla millä hyvänsä, vaan ensimmäinen reaktio, että missä on niin kuin mun tota, perhe, että mm. et et, yht, et kokoonnutaan yhteen. Mm. Et tavallaan se kertoo just siitä, että mikä, mikä on se tarvehierarkia niinku ykkönen. Että tota, silloinhan me, jos me, niin kuin, tota, noin, me ei tätä niin kuin, niin me sivutetaan se valttikortti siinä kasvatuksessa. Joo, ja sitten samalla, samalla niin se tulee se turvallisuusnäköala. Mm. Että, siis, että, että, niin kuin, että se ihminen ei ole niin kuin ensisijassa järki, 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 niin kuin orientoituva, vaan ihminen on ensiksi, aina ensiksi turvallisuusorientoituva. Ja, ja sitten jos se turvallisuusorientaatio ja, ja, se, se niin kuin kiintymyssuhde maailma on niin kuin kunnossa, niin se avaa mahdollisuuden järjelle kasvaa. Ja tämä on juuri se keskeinen ajatus siinä, että sikäli kun vanhemmat pitää lapstaan kiinni, niin he luovat niille lapsille sen tilan niin kuin turvallisesti kasvaa ja, ja niin kuin kokea omaa haavoittuvuuttaan ja, ja onnistua ja epäonnistua ja, ja niin kuin löytää sitä pikkuhiljaa sitä omaa polkua niin, että sitten siinä vaiheessa, kun heidän pitäisi seistä omilla jaloilla ja olla aitoja omia itsejänsä, niin he voisivat sen tehdä. Mutta nyt se meidän maailmassa se. Niin kuin Niinku itsenäistymisen ja tämmöisen ajatus niinku usein se, niinku, se, se, rupeaa tippumaan niinku yhä alemmas ja alemmas. Että, että niinku se, se, sitä kohdistetaan sellaisiin lapsiin, joilla ei niinku edes biologisesti niinku, tai, tai, neurologisesti ole niinku, edellytyksiä niinku, olla. Siis, kun aivo etulohko on kuitenkin se keskeinen järkevyyden niinku, ohjainpaikka. Ja jos me niinku nykytietämyksen mukaan 25 vuotta pitää niinku, mennä, että se kasvaa ja kehittyy niinku, täyteen mittaansa, niin silloin 12-vuotias tai 8-vuotias ei ole vielä niin kuin mikään sellainen, joka voisi niin kuin itse määritellä paikkaansa maailmassa. Eikä se ole myöskään hyvä ohjaamaan toisia samanikäisiä määrittämään paikkaansa maailmassa tai siitä, että mikä on hyvä tai oikein tai mitä ikinä sitten onkaan. Mm. Että, että tota, ja sitten tavallaan se on, niin kuten kuin, niin kuin tuossakin sanotaan, niin, niin se on myös niin kuin neurologinen asia, mitä on nykyään tiedossa ne, mitä, mitä kutsutaan kiintymyssuuden aivoiksi, jotka on sieltä tuo aivojen sisäosassa, niin, niin tota, ne on kuitenkin jotka reagoivat aina ensimmäisenä asioihin. Mm. Ja, ja, sitten sikäli kun se turvallisuus ja, ja kiintymyssuhde on kunnossa, niin sitten se antaa, niin kuin, siis tämä aivojen etulohko tarvitsee niin aikaa, hitautta ja, ja niin niin semmoista dialogista tilaa. Ja sitähän se vanhemmuus niin avaa hyvässä tapauksessa, niin kuin, että vanhemmat puhuttaa niitä lapsiansa ja, Kyselee niiltä asioita ja, ja jos niillä menee jotakin kurjasti, niin, niin suhteuttaa sitä ja kaikkea tämmöistä. Se on, se, se on sitä niin kuin vanhempien tavallaan tuottamaa dialogista rakkaudesta tilaa, jossa jossa sitä, nämä asiat voi niin kuin kasvaa ja kehittyä ja jossa niitä saa rauhassa miettiä, ettei tarvitse tehdä mitään äkillisiä niin kuin liikkeitä. Mm -hmm. Joo, ja jos ajatellaan, että tämmöinen järkeen keskittyvä traditio, niin kuitenkin kaikessa järkevyydessään sivuttaa niin biologiset tosiasiat, että aivojen ja aivojen kehityksen aste. Että edellytetään lapsilta jotain, mihin heillä on ole niin biologisesti ottaen mitään edellytyksiä, että kuinka järkevää se mm. on sitten ja se on niin kuin se, niin kuin sanotaan, tai, tai, ehkä se on jossakin muualla, missä nämä samat ihmiset puhuu siitä, että, että, tavallaan se on pitkään tiedetty tavallaan tämä asia. Ja, ja tavallaan kysymys on toisaalta niin ihmisen kokonaisuuden kunnioittamisesta. Se on niin yks, yksi ja sitten toinen on just tämä turvallisuuden näköalasta ja sitä tämän niin kuin neurologisen kehittymisen niin kuin jutusta. Mm. Et se on pitkään tiedetty, että näin se on. Mm. Mutta se uusi asia, mikä niin kuin tavallaan on tietenkin se, että kun aivokuvanta on mm. siis pystytään nykyään niin ottamaan kuvia aivoista, mm. niin nyt se pystytään niin kuin osoittamaan, miten se menee. Mm. Et se, et se asia sinänsä on jo 1900-luvulla ollut olemassa, mutta nyt se on niin kuin myös näytettävissä niin kuin eri tavoin. Mm. Ja, sit, ja siihen, siihen liittyvä ihmisen kokonaisuuden näköala. Mutta siitä huolimatta me, meillä edelleen niin kun tietenkin, koska se jär, järkikorostus on niin, niin, pitkä linja, niin se edelleen niin kuin ihan mennen tullen tulee aina joka oksalta vastaan. Niin, että tavallaan suhtaudutaan niin kuin lapsin pikku, niin pikkuaikuisia. Niin, tämä on se Jari Sinkkosen yksi kuuluisa lause, okay, että joo. La, lapsi ei ole pieni aikuinen, niin, joo, joo, no joo mikä on, niin kuin siis ihan hyvin sanottu, koska on. Siis helposti ja me ajatellaan, että miksi sä nyt käyttäytyy. Niin. Siis tämähän on niin se taas... Niin. Että hän on olentona täysin toisella. Niin, kyllä, kyllä. Ja juuri se, että kun ne mm. välineet on vaiheessa, niin, niin. Ei, ei, ei vaan, se on niinku se ero tässä hommassa. Joo, joo. Ja tietysti paljon muitakin eroja, mutta... Niin. No sitten tästä vertaisorientaatiosta tosiaan, äh, niin mikä sen vaikutus on lapseen ja nuoreen? Siinä Neufeldin kirjassa siinä viitataan yhteyteen 1990-luvulla Yhdysvalloissa tehtyyn tutkimukseen, jossa oli haastateltu siis 90 000 nuorta Yhdysvalloissa. Ja, ja tota, niin, se on ilmeisesti niin kuin laajin, mitä, mitä, silloin oli. En tiedä, onko semmoista tehty, tehty sen jälkeen, mutta tämmöiseen tutkimukseen hän viittaa. Ja, ja sanoa, että sen ensisijainen niin kuin tulos oli se, että, että ne lapset ja nuoret, jotka olivat jolla oli, tota, jolloin oli niin läheiset tunne sitä, että niin vanhempia kohtaan, niin heidän keskuudessa on paljon niin vähäisempää niin alkoholia ja, ja on riippuvuudet ja, ja väkivaltainen käyttäytyminen, liian varhainen seksuaalinen käyttäytyminen ja itsemurhat. Että, että tota niin. Tämä on se kirja, kirjan sanoma, että, mm. että se vaikuttaa niin tosi, tosi laajasti niin kuin, niin kuin eri. Joo, että se on suojava. suojaava, se ei muistaakseni ollut tuossa kirjassa, mutta jossain niissä keskusteluissa tai luennoista, että, että tota, tätä aikuisen ja lapsen kiintymyssuhdetta kuvataan niin ulkoinen kohtu tavalla, että, että, se lapsi kasvaa synnyttyään niin edelleen siinä suojaavassa kohdussa, joka kulkee hänen mukanaan sitten maailmalla ikään kuin tota, niin, ja suojaa sitten just kaikilta näiltäkin, sit, mitä siinä oli tutkittu. Joo. No, tota, mikä kaikki on vaikuttanut siihen, että meidän kulttuurista on nyt päässyt tulemaan? Tai ehkä pakitetaan vähän, että miten se näkyy se vertaisorientaatio nyt tuolla lasten ja nuorten arjessa? Mitä se niin käytännössä on? No Tietysti siihen liittyy myös se, että lapset ja nuoret seuraa, seuraa sitä, mitä ne vertaiset tekee, että seuraa niiden arvoja niiden käyttäytymistapoja, niiden kielenkäyttöä ja sen, niin kuin se, se, vanhempien kielenkäyttöarvot ja, ja, ja tota, niin, käyttäytyminen, niin ne, ne alkaa olla niin kuin vastenmielisiä tai, tai, niitä vastaan kapinoidaan. Ja sitten, että nuori, lapsi ja nuori viettää enemmän aikaa muiden kanssa, mieluummin muiden kuin omien vanhempien ja oman perheensä kanssa. Eli ihan, ihan tällainenkin konkreettinen, niin kuin mitä se perheissä näkyy. Joo, tässä oli siitä, tuossa kirjassa oli siitä polaarisuudesta, että tavallaan minkä takia sen pitää mennä niin, että jos on tätä vertaisorientaatiota, että mistä, miksi siitä seuraa se, että, että sitten rupeaa hyljeksiin vanhempia. Että siinä oli se väittämä siitä polaarisuudesta. Niin, niin, tai, ehkä se, tai jos mä ymmärrän nyt oikein, niin, niin, se ajatus on tavallaan se, että ihmisellä, ihminen tarvitsee niinku primäärin kiintymyssuhteen ja sillä aina on sellainen. Ja, ja, ja tavallaan niin kuin, se on niin kuin vähän, niin kuin, jos me otetaan kristinuskoa tähän mukaan, niin kukaan ei voi palvella kahta herraksi. Siis niin joku on se primääri kiintymisen lähde. sitten voi olla muita kiintymyssuhteita ja sitten tässä kiintymyssuhde kyläajatuksessa on se, että vanhemmat tavallaan niin kuin, niin kuin tutustuttaa muihin aikuisiin ja, niin ja vie kerhoon, vie kouluun ja, ja, ja erilaisiin paikkoihin ja antaa tavallaan niin luvan ja, ja niin auttaa, että ot, ota näiltä myös vastaan sitä hyvää, mitä heillä on jaettavana. Ja tämä on niin kiintymissuhdekylän ajatus, mutta primääri kiintyminen on aina vain yhteen paikkaan. Tämä on niin kuin se, käsittääkseni se väite siellä, että se ei voi olla niin moneen paikkaan, se on yhteen paikkaan. Ja ja, ja, joko se on siis vanhempiin tai sit se, jos ei se ole vanhempi, niin sit se on jonnekin muualle. Joko se seuraat ankkaa tai sitten seuraat ruohonlekkuria tai mopoa, mm. mikä, mikä sitten parhaiten sulle opettaa liikennekäyttäytymistä. Tämä Tää vertaisorientaatio ehkä ilmenee siinä kuuliuden kulttuurina, että se, miksi, miten tämä on niin ihan käsite, että sitä tavoitellaan, niin mistä siinä on kyse? Miksi, miksi, miksi pitää olla niin cool? No siis mä ajattelin, että, että se, se perusasia niin kuin on, on se, että, että, että ihmiset yleisesti on haavoittuvia. Mm. Siis, siis jos katsoo tätä meidän nahkaa, niin kyllä se niin kuin aika, aika pienestä siihen tulee niin kuin haava. Että se, sehän ei ole mikään panssari. Ja sitten jos me ajatellaan pieniä lapsia, niin, niin sitten voi ajatella, että nahka on, niin puhutaan, että on parkkiintunut tai ei ole parkkiintunut. Se on vielä niin herkempi tavalla. Ja, ja tota, <coughs> eli siis haavoittuvuus on niin totta. Siitä ei kukaan pääse minnekään, siitä ei pääse pakoon. Mutta et se, se, mikä siltä suojaa, on tietenkin ne vanhemmat. Siis on jotkut, jotka katsoo perään ja huolehtii susta ja huolehtii sun turvallisuudesta, rakastaa sua ehdoitta. Ja, ja tota, ja auttaa sua käsittelemään niitä kolhuja, mitä tulee ja, ja keskustelee sun kanssa ja niin edelleen, niin edelleen, Ja siellä, missä tämä on, niin siellä lapsella on parempi mahdollisuus käsitellä sitä omaa haavoittuvuuttaan ja, ja siis sitä niin ihmisen osaa tässä maailmassa. Mutta jos sulla ei ole tätä turvaa, siis sehän voi olla myös niin, että et vanhemmat on, ei ole paikalla tai on jotain tapahtunut tai heillä on ongelmia tai mitä tahansa. Ei ole käytettävissä, niin jostakin se turva haetaan ja johonkin pitää kiinnittyä. No sitten, jos kiinnitetään taas niihin vertaisiin, niin se vertaisin kiinnittymisen vaikeus on siinä, että tämä että, että, että on yksi, yksi luettelo, mitä siellä sanotaan, että mikä erottaa niin kuin vanhemmat ja vertaiset niin kuin, kiintymys, niin kuin lähteenä. Niin ero on siinä, että vanhemmat yleensä rakastaa ehdoitta, vertaiset ei rakasta vanhemmilla on elämän kokemusta ja niillä on, jonkinlaista kertynyttä viisautta. No, jos sulla on 8 tai 12 niin sillä ei ole tätä. Vanhemmat on kiinnostunut sen lapsen pitkäaikaista hyvinvoinnista. Ne ei mieti vain tätä päivää, vaan ne haluaa nähdä pidempiaikaisia hyviä asioita sen lapsen elämässä. No, ne vertaiset 8- tai 12-vuotiaat ei tasan tarkkaan mieti sitä, että mitä tässä pitäisi, vaan ne miettii vaan nyt hetkeä. Ja sitten niillä vanhemmilla on olemassa se aivoetulohko, joka auttaa kaikkea tätä, ja niillä vertaisilla ei ole sitä. Ja tämän takia vanhemmat on ihan ylivoimaisesti paljon parempia, jos ne nyt suinkin on vain toimintakykyisiä ja yhtään kiinnostuneita, mikä, on, mikä olisi toivottavaa. Et he pystyvät siis suojelemaan ja ohjaamaan ja auttamaan tätä lasta ja myös auttamaan sitä niitä kolhuja, mitä tulee, kun se haavoittuvuus on totta. Mutta jos ne vertaiset sitten ottaa sen homman, tai sä annat, sen, jos se lapsi antaa sen homman niille vertaisille, niin se, niin se lapsi intuitiivisesti oppii suojautumaan, koska sie, siellä ei pysty käsittelemään näitä, tä, tätä haavoittuvuutta, eikä se porukka yleensä niin kuin, niin kuin siihen kannustamaan. Se, niin se kuuliuden kulttuuri on suojautunut kulttuuri. Se on siis sitä, että näytellään kovaa. Siis kaikkihan tietää sen nuoruudesta, että se oli se, joka näytteli kovaa. Mutta nyt se tavallaan, niin kuin, ja tämä on yksi asia, mitä hän, mihinkään viittaa, että kun hän oli ensiksi vankilassa töissä, ja sitten kun hän tuli sieltä kouluun töihin, niin hän rupesi ihmettelemään, että kun samanlaiset asiat, mitä siellä vankilassa, kun ne on hyvin suojautuneita ja kaltoinkohdaltuja ja pahoinpideltuja ja mitä kaikkea, se koko kulttuuri väkivalta on väkivaltaa täynnä, niin se samanlaiset piirteet tuli siellä vastaan siellä koulussa. Ja tämä oli niin huolestuttava asia. Mutta että että se kuulius on niin suojautumista. Ja se suojautumisen takana on haavoittuvuus. Että siellä missä on nahka ohut, niin siihen pitää panna panssari päälle, ettei tule haavoja. Ja nyt se, silloin samalla se jäykistyy. Siis että, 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 niin kuin, että, se, että me pystytään olemaan joustavia, että meillä on kyky niin kokea erilaisia asioita, erilaisia tunteita, niin se vaatii turvan ja suojan. Ja, ja niin meidän täytyy sisäisesti niin kasvaa ja vahvistua. Mutta, mutta lapsen kohdalla se tarkoittaa sitä, että vanhempien pitää olla se turva ja suoja, joka mahdollistaa sen niin kuin, haavoittuvuuden käsittelyn. Ja siellä, missä tätä ei ole, tätä suojaa, niin siellä tulee sitten intuitiivinen suojautuminen. Ja, ja sitten näytellään jotakin sellaista, mitä ihminen ei koskaan voi olla. Tästä tulee mieleen se, että, että ainakin meidän niin puhuttiin koviksista. Tietyt mm. niin tyypit ja Joo. silloin, silloin niin tavallaan niitä ehkä no, vähän pelättiin, mutta myös vähän katsottiin niin ylöspäin. Ja, ja nyt niin tavallaan tälleen muutama vuosikymmen myöhemmin niin tavallaan tajua, että okei, mitä siellä saattaa olla sitten, sitten niin taustalla. Mutta tota, tohon tohon, tota, niin vielä niin kuin, meidän kulttuuriin, että, että, just tämä nuorisokulttuuri, minkä sanansa jossa vaiheessa sanoit, että nehän käsittääkseni on... Niin muodostunut just vasta toisen maailmansodan jälkeen ylipäätään ajatus nuorisokulttuurista. Että siis se Neufeldin ajatus on se, että, että tota, Aina 50-luvulle asti länsimaissa ja yhä vieläkin niin tämmöisessä traditionaalisessa kulttuurissa niin se kulttuurin välittäminen tapahtuu niin kuin, niin kuin vertikaalisesti, mm. ylhäältä mm. alaspäin. Niin kuin vanhemmat niin opettaa lapsilleen kulttuuria tai välittää sitä kulttuuria eteenpäin. Mutta tässä nuorisokulttuurissa se tapahtuu niin kuin horisontaalisesti, nuorelta toiselle. Et se on, niin kuin, sillä niin kun me tullaan siihen radikaaliuteen, kun kysyit siinä alussa siitä radikaaliudesta, niin tämä on niin hyvin, hyvin radikaali muutos. Myös niin kuin tässä suhteessa. Ja ehkä vielä, vielä tässä kulttuurin että mikä nyt liittyy taas, taas sitten, sitten tähän, mitä, mitä sä, sä äsken sanoit, että, että meillähän, niin kuin, meillähän niin kuin nuoruutta ihannoidaan niin kuin, niin kuin todella paljon. Ja, tota, ja siis tuntuu, että mediastakin välittyy tosi usein se kuva, että lapsille ja nuorille niin kuin aikuiset on se, se niin kuin vaara. Aikuiset on se, se niin kuin, jota pitää, niin kuin, lapsia pitää suojella aikuisilta. Ja totta kai on niitä karseita tapauksia, missä niin kuin aikuiset kaltoin kohtelee. Mutta, tota, mutta, sitten kukaan ei puhu siitä, että, että ne niin kuin ke vielä kehittymättömät lapset, jotka on, niin kuin toisessa, kanssa, on toisessa kasvattavia, että minkä, minkälaisia ongelmia niin kuin siihen liittyy. Meillä niin kuin puhutaan tänä päivänä siitä, että aikuiset sortaa lapsia ja, ja näin. Että tota... Tähän liittyy se, se otsikko Hold on to your kids, eli on, Monilla aikuisilla on myös niinku, niinku, kiusaus niinku päästää irti, koska ne pelkää, että ne on muuten väkivaltaisia tai jotenkin, jotenkin niinku autoritäärisiä tai jotain niinku väärällä tavalla. Tämä keskustelu siitä, että voiko pitää kiinni ja jos pitää kiinni, millä tavalla, niin se on tietysti oikea ja tärkeä keskustelu. Mutta et molemmat, niinku, että se on yksi yks liike tässä varmaan, että minkä takia monet, monet tavalla kokee, että ne on parempi kuin että nyt vaan meette ja et, et, isompi asia on se, että sulla on kavereita kuin se, että sulla on suhde mun kanssa. Mä oon miettinyt monesti sitä, että lapsilla tai lasten saduissa ja tämmöisissä niin TV-sarjoissa ja muissa niin ystävyys on tosi iso teema. Mm. Että et, ja siis, et, et sä saat kaverin ja, mm. ja näin. Mutta siis, kuinka paljon meillä on kirjoja, ja ne voi olla siis tosi pienille lapsille, mutta siis, kun on varsinkin kouluikäisiä lapsia, niin enää ei puhuta siitä, että se, se kertomus, kertomuksen pointti ei olekaan se, että, että sulla, on aikuinen, joka, sulla on vanhempi, joka sua rakastaa. Mm. Ja, ja vaan, se, vaan se, alkaa niinku tuntua, se tuntuu niinku naivilta, se tuntuu jotenkin kornilta. Mm. Niin, se, että se, se, tunnelma se, on just toi. Mm, mm. Mm. Ja mm. meillä on populaarikulttuurissa syöty. Friends will be friends. Yeah. When you are in need of love, yeah. they give you care and attention. Niinku Queen laulu 80-luvulla, että, että, ystävät antaa sulle. Kun sä, oot, mm. sä oot avun tarvessa, niin ystävät antaa sulle sen, mitä sä tarvitset. Mm. mä haluaisin tuohon sanoa vielä, että kun sä nostit esille tämän, tämän kulttuurin välittymisen niin mekanismin, että tuleeko se näin vai näin niin se yksi asia mikä siihen nostetaan on juuri se että tavallaan niin kuin paljon puhutaan tämmöisestä kuplintumisesta ja ha kulttuurin hajoamisesta että yhä pienemmät ja pienemmät alaryhmät seuraa toinen toisia ja sitten sit se hankaluus on myös siinä että, että yhä vähemmän toleranssia sietämistä erilaisuutta kohtaan mm. että, että niin kuin kaikki vaan niin kuin hajoaa ja hajoaa ja hajoaa ja, ja, ja tässä on niin kuin, tää on niin kuin käsittääkseni yksi asia mikä siellä nostaa, esille, just tästä tästä vertaistusta, että et, et, et ei ole toisen polven hippejä olemassa. Joo. Koska, koska aina tulee uusi ja se hajoaa vaan entis pienempiä pienempiä ja, ja sitten kun tätä kuvaa seuraa, niin sitten me päästään siihen, missä ihmiset on vaikea elää samassa maailmassa, koska ne, ne ei ne, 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 siedä mitään. Mm. Kun taas sitten se pitkäjänteinen, niinku, pitkän kulttuurin ajatushan sisältyy, mikä, mitä vanhemmat ja sukuja ja, ja, ja yhteisöt on yrittänyt välittää, että mm. tässä on monenlaista populaa, mutta me, meillä on niin kuin, tämä yhteinen juuri. Ja tässä on, niin kuin, se, se tradition välitys on niin kuin, itse asiassa kauhean iso juttu tuossa mm. kirjassa myös, että, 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 että jos, jos siirrytään tähän ja kun on siirrytty tähän vertaisorientaatioon, niin ei synny traditiota. Mm. Se, se hajoaa pienempiin paloihin ja se ei välity. vaan, se, vaan se, Ja, ja sit samalla ihmiset niin kuin, ei opi niin kuin ymmärtämään eikä sietämään eikä. Niin kuin, olemaan toistensa kanssa, vaan se hajoamisilmiö yhdellä tavalla niin tulee myös ymmärrettäväksi tästä vertaisorientaatiosta, mikä on muista kiinnostava ajatus. On, ja sitten jos ajatellaan, että kulttuuri on siirtänyt eteenpäin näistä arvokkainta ja koetteluinta ja vanhemmat on esitellyt, että tämmöistä hienoa niin vaikka musiikin tai taiteen tai minkä vaan saralla, niin nyt se on jotenkin, että aikuiset tuottaa sitä nuorisokulttuuria vielä. Että se on olevinaan nuorisokulttuuri, mutta siellä on niin aikuiset markkinamiehet, jotka tuottaa semmoista kertakäyttöistä kulttuuria. Kyllä, ja siinä on niin tietysti, tai ajattelen näin, että, että sitä voi ymmärtää myös, että miksi se, miksi se menee noin on se, että, että onhan se kaupallisesti paljon mielekkäämpää, että sä voit myydä joka vuosi aina uuden asian kuin niin. se, että sun pitäisi myydä niin kuin, sama raamattu tai joku muu. Niin <laughs> tai jotain niin, klassista niin, musiikkia. ei eihän e, e, siitä mitään niin niin, rahaa niin. Mutta jos, jos, se, aina tulee uusi, ikään kuin uusi ilmiö tai joku, joku alaryhmä tai mikä, mihinkä kaikkien nyt pitää liittyä tai mm. yritetään saada ihmisen mukaan, niin se, se on, niin, kuin, se on, niin kuin, tavallaan markkina niin kuin, mielessä niin kuin, niin. kyllä paljon hyödyllisempi kuin. Niinpä. Ja sitten nuoret ajattelevat, heille myydään tämä niin kuin sellainen, ikään kuin vastakulttuurin, nuorisokulttuurina. siellä on aikuiset markkinamiehet ra keskellä rahaa. Tämähän on yksi, yksi väite, mitä kirjassa sanotaan, että, se, et, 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 kun sanotaan, että, että nuori niin kuin, ja nuori oppii olemaan oma itsensä, mm. niin Neufeldin ajatus on se, että ei hänestä tulee, niin kuin, niin. hänestä tulee vertaistensa orja, hänestä tulee vertaistensa käskyläinen, ja, siis lainausmerkeissä. Mm. Että, eihän, eihän, se ole mitään niin kuin, niin kuin sellaista autonomiaa, oikeaa autonomiaa, mm. koska se oikea autonomia vaatii sitä pitkää linjaa ja sitä, että ne, se aivojen etulohko mm. on valmis. Mm. Sitten sä voit olla oikeasti autonominen, mm. mutta, mutta että se, se myydään sillä tavalla, että nyt sä oot autenttinen, kun sulla on tämmöiset varkut ja, mm. ja nyt sä oot oma itsesi, kun sä oot tämmöinen ja nyt sä oot oma itsesi, kun sä oot tämmöinen ja se vaihtuu aina ja sitten taas myydään joku uuskama tai joku muu uusi juttu, mikä se, mikä se kulloinkin on. Kaikki on tarkasti samalla tavalla erilaisia. Niin, kyllä, kyllä. Ja kaikki on oma, omia itseään niin jonossa. Niin, niin. Joo. No, tässä on tavallaan just tätä, että, et, puhuttukin vähän, mutta että, et, tuntuu, että vanhemmat työntää lapsia sinne vertaisorientaatioon. että, että minkä takia tavallaan. Mä, mä ajattelin, että, se, että se yksi, yksi, yksi tausta voisi olla se, että, että monet vanhemmat on epävarmoja. Sitten toinen tausta voi olla se, että monet vanhemmat nykyään on jo itse ollut vertaisorientaatossa mukana. Siis mm -hmm. ne on niin kuin oppinut sen systeemin mm -hmm. niin kuin sillä tavalla ja, ja mä tiedä, tuleeko jotain muuta mieleen. No sitten tietysti sen lisäksi, että ne työntää, niin, niin varmaan siis ylipäätään tämä aika vetää, mm -hmm. tämä kulttuuri vetää niitä erilleen. Mm -hmm. Tavallaan tässä on monia tekijöitä, miksi on tullut tämmöisen vertaisoriantuneeseen kulttuuriin. Yksi on nämä niin kuin, ka taloudelliset kaupalliset mm. syyt. Sitten on niin varmaan ideologisia syitä, mutta sitten, ja teknologisia syitä. Mutta sitten niin kuin, niin kuin taloudellisiin syihin vielä, vielä siis se, että no, sun pitää saada niin kuin, molemmat vanhemmat töihin, eli lapset niin kuin varhaisemmin, tota, varhaiskasvatukseen ja, ja tota, niin, ja sitten tietysti taloudelliset paineet on, että lapset on isoissa ryhmissä siellä, koska on hirveän kallista, että jokaiselle lapselle olisi, olisi oma hoitaja. Kyllä ja sitten, sitten ehkä yksi tämmöinen vielä, niin kuin, jos puhutaan joko työntämistä tai irtoamisesta, niin, niin kuin se kirjan nimi on Hold on to your kids, niin, niin siis, että, että on myös vanhemmilla helposti niin kuin syyllisyyttä. meillä on opetettu siis myös semmoista ajatusta, että vanhemmat on niin kuin, siis mikä niin varmaan pitää osittain paikkansakin, että, että, että kukaan lapsia ei traumatisoi kenen, kenenkään kasvatuksessa. Siis että, että vanhemmat ei koskaan ole täydellisiä ja, ja lapset saa, saa niin kuin, niin kuin erilaisia traumoja. Ja, ja tota, siellä on tämän tyyppinen lause jossakin, missä sanotaan, että, että kun me katsotaan niin kuin mitä vanhemmat voi tehdä lapsilleen, ja usein pahin mitä he tekevät on se, että he ei tee jotakin, mm, mm. Ni, niin, niin kun me katsotaan tätä ja verrataan sitä siihen, mitä ne vertaiset tekee mm. tai mitä ne ei tee, mm. niin nämä vanhemmat on pyhimyksiä verrattuna näihin, näihin vertaisiin. Siis mm. siitä huolimatta, että meillä on niinku kurja esimerkkejä siitä, mitä vanhemmat voi tehdä, traumatisoida lapsiaan, mm. niin vertaiset pyyhki, niin menee niinku mennen tulle vasemmalta ohi. Niinku, mm. tämä on niinku se, he, niinku se väite, mikä tuossa kirjassa esitetään ja sit sitä perustellaan siellä. Mm. Et, et sen, sen, takia niinku se rohkaisun sana on, että vanhempi pitäisi uskaltaa niinku, niinku, niin kuin ottaa tosissaan se että ne lapset tarvitsee heitä mm. ja että se se kiintymysuhde ei ole mikään niin kuin tekniikka mm. vaan, vaan että se on se asia että täytyy pitää yllä ja virelle ja sitä täytyy yhdessä opetella mm. ja, ja, ja mutta että siihen täytyy myös asettua mm. että et jos, jos, jos siihen ei asetuta niin silloin, silloin lapsi saa sen sen viestin että okei okay, tuota ei ehkä kiinnosta mm. tai niin niin No mitä tämä nyt sitten käytännössä tapahtuu? Miten me pidetään kiinni lapsistamme? No tavallaan se, se haaste on tietyllä tavalla siinä, että sillä Noifieldillä ei ole jotain listaa, että tee nämä ja nämä asiat, niin sitten, sitten se on tota, ratkaistu. Mutta toisaalta se on myös niin kuin hyvä sanoma, että se ikään kuin sussa on ne vastaukset ja suun lapsen suhteessa. Tai, tai miettikää te yhdessä, miten te pystytte pitämään sitä suhdetta yllä. Ja se ei ole siis jotain, jotain kikkoja, vaan just, että kiinni, kiinnitä huomiota siihen suhteeseen, miten sä voit sitä, sitä ylläpitää. Tota, mä mietin niin kuin sitä ehkä, ehkä, enemmän siitä näkökulmasta, että kun ö, jokaisella meillä, meillä, vanhemmilla on niitä tilanteita, kun lapsen kanssa lähdetään vaikka kylään ja, ja sitten se alkaakin se lapsi siellä niin käyttäytyä jollain tavalla häiritsevästi, että mä en pysty keskittymään niihin juhliin ja ja mä en pysty tota, niin keskustelemaan muiden kanssa. Tai mä lähden retkelle. Mä oon miettinyt, että nyt pidetään vapaa-päivän retki. Ja sitten se lapsi onkin yhtäkkiä niin kuin, tosi pahalla tuulella ja hangottelee vastaan. Että, yleensä tietysti se kiukuttelu on sellainen, että se saattaa sitten mennä siitä pois, kun, kun, päästään sinne, sinne paikkaan ja otetaan muutama askel. sitten alkaa, alkaakin tulla erilainen fiilis, mutta sitten se ei aina menekään ohi. Ja tota, se meidän luonnollinen reaktio on niin kuin se, että no Älä, älä, älä tuu nyt pilaan tätä hyvää retkeä tai älä tuu pilaan tätä hyvää vierailua. Ja sitten me sanotaan jotenkin, niin kuin, että, että, koet, että käyttäytyä. <tosivutti> <tai, että, tosivutti> <tosivutti> Hyvä neuvo. Niin. Tota, <tosivutti> mutta si, <tosivutti> mut sen, sijaan, sija me niin kuin alkaa kysymään sitä, että miksi hän käyttäytyy Mikä se tarve on siellä, siellä taustalla? Se saattaa olla sitä, että no okei, okay, se ei syönyt hyvin saattaa olla, silloin sillä on nälkä, kun me lähdettiin sinne. No kannattaa tietysti yrittää ennakoida sitä, että no, syödään hyvin ennen kuin lähdetään sinne retkelle tai sitten otetaan hyvät evät mukaan. Tai, näin. tai sitten siellä voi olla väsymystä, on nukuttu huonosti yö. Tai sitten siinä voi olla jotain sellaista, no ehkä, ehkä tota, tämän lapsen toiveita ei kuultu, kun mietittiin retkikohdetta. Että, että ehkä joku, hän, hän, kokee, että hänet jyrättiin tässä, että toisten toiveet meni. Ja, tota, tietysti kun siellä kohteessa ollaan, niin sitä ei enää voi muuttaa, mutta, mutta siitä voi keskustella. Et, et, et ehkä sä voisit saada selville tämmöisen asian muutamalla kysymyksellä, että et häntä, häntä tota niin, tympäs, kun hän, häntä ei kuunneltu. Ja sitten siinä voi tulla, yleensä tulee tämän tyyppinen, että niin mua ei koskaan kuunnella tai, tai näin. Ja sitten, sitten se keskustelu saattaa niin purkaa sen jännitteen. Että, Eli tavallaan se, se niin kuin tarpeen kysyminen sen, sen niin kuin taustalla. Että ei vaan se, että me nyt, nyt rationaalisina ihmisinä niin kuin hallitaan sen käytös, vaan että, että tota, mietitään, että mikä siinä suhteessa ehkä, ehkä on. Toi on musta hirveän hyvä. Mulla tulee mieleen se, että se, se ero, että jos sä niin kuin lasittuneen silmin pidät kiinni siitä sun agendasta, että nyt pisteestä A, pisteeseen B, niin kuin tämä porukka. Tai sitten jos sä ootkin Siinä suhteessa niin kuin elävästi. Niin kuin, niin, tuota. ja tämä, tämä on hyvä esimerkki siinä, että, että, että sehän ei ole vain kiintymyssuhde niin sen aikuisen ja vanhemman välillä, vaan sehän on myös sen lapsen niin kuin itsensä kanssa oleva kiintymyssuhteen kasvaminen, että tuleeko sille ystävällinen Käsitys itsestään, ja et, koska eihän ihminen aina tiedä, mikä hänellä on. Siis monesti lapsilla voi olla joku sellainen asia, että se harmittaa tai pelottaa tai joku juttu, eikä se tiedä oikein, mikä se on. Et siinä se just tarvisi sitä niin kuin aikuista ja vanhempaa, joka puhuttaisi sitä ja yrittäisi sen kanssa niin kuin käydä dialogia siitä, että mikä se on. Ja just tästä dialogista sitten voi tulla se sisäisen dialogin malli myös että oppii käymään itsensä sitä miettiä, että hän mulla nyt on, ettei, ettei, vaan nyt vaan tässä, näin nyt siivotaan, nyt, nyt siivotaan. Siis semmoinen, niin mitä voi tapahtua. Lapsi ei niin harvoin niin pahaa pahuuttaa niin kuin, käyttäytyy sillä tavalla, että yleensä siinä on, siinä on joku tarve, mikä ei ole ehkä tullut sitten, sitten kohdatuksi. Tai sitten helposti me ajatellaan vaan, että no, se nyt on tommonen, että se vaan tämmöisessä tilanteessa aina käyttäytyy noin, Mutta mitä jos se ei, ei menekään niin Mitä jos se olisi niinku se parempi uutinen? Että, että tota... hmm. Ja, sitten voi kysyä, että haluaisiko itse, että mulle sanotaan, että koita nyt käyttäytyä hmm. vai, vai, mitä sä haluaisit? Hmm. Vai haluais, haluaisiko, että joku kysyisi multa jotakin, että, että haluatko sä kertoa, että onko sulla joku asia? Hmm. Siis mä Sitähän luulen, että me monen... janottaisi. Niin. Että tavallaan se, että me toisaalta käyttäydyt tai kohdellaan lapsia niin niitä pikkuaikuisia, mutta samanaikaisesti sillä lailla, mitä me ei koskaan toivottaisi hmm. omalle kohdallemme. Että tota, hei sulla oli hirveän hyvä tästä, kun siinähän on aina kaksi osapuolta, että siinä on se lapsi, joka jo saattaa käyttäytyä jotenkin epätuovasti, mutta sitten myös se vanhempi, että sulla oli näistä sietoikkunoista. Tavallaan, kun, jos tulee se, että mulla on joku ajatus ja lapsi ei on poikkiteloin siinä, niin siinä alkaa olla sitten tavallaan tämmöinen frustraatio kumman lakiosapuolella, niin sulla oli se sietoikkuna. Niin, siis sehän ei ole mun vaan Daniel Siegelin ajatus, mutta tota... Siis se ajatus on vaan se, että kaikilla on semmoinen sietoikkuna. Ja, ja sitten useinhan se meidän niin kuin vanhempien ja aikuisten tragedia on se, että meidän sietoikkuna vedetään niin, kuin niin kapeaksi. Siis, siis niin tulee niin paljon vaatimuksia ja kaikkea meininkiä, että ihmisten niin sietäminen on vähissä. Ja sitten kun sietäminen on vähissä ja se lapsi tulee sieltä ja kysyy jonkun vaaran kysymyksen, niin sitten sieltä ei tukkaan. Niin Kasvatuksen SM-kilpailun kolmannen vastaus, vaan sieltä tulee joku muu niin kuin, reaktio sitten siihen, siihen asiaan. Ja si tässä mielessä niin kuin, niin kuin tietenkin olisi ystävällistä, jos olisi mahdollista se, että vanhemmat pystyisivät pitämään itsestäänkin huolta, et, eikä vetäisi sitä omaa elämäänsä niin sellaiselle jojoille, että siellä, siellä ensimmäinen rasahdus on aina niin kuin vaarallinen tai jotakin. Mutta että, että se se on niinku se asia. Niin, niin, siis vo, sehän voi kuulostaa hirveän niin raskalta. Tämä oli se kysymys, mitä mä sullekin esitin, kun mä tein sitä että miten sit, kun vanhemmat monesti kokee, että se on, on, varsinkin pienten lasten vanhempina on se tilanne, että tuntuu, että ei saa edes kunnolla nukuttua ja, ja muuta. Sitten mun pitäisi viedä, että eikö se riitä, että mä annan niin ruokaa niille ja, ja pistän ne sänkyyn, että pitääkö mun vielä niin jollain tavalla olla läsnä. Niin, olla läsnä. Mm. Ja niin pitääkö minulle sitten käydä tämmöisiä keskusteluja, että no mit, mitä sulle nyt kuuluu ja, ja näin. Mutta, siis, mutta se kääntöpuoli on siinä, että se niinku palkitsee myös. Mm. Että siitä, koska se on, siitä tulee se kierre, että mm. jos, sä niinku, jos, sä, vaan niinku kuri sitä lasta, mm. niin sit se helposti... niinku, Siis tämä Neufeld hän käyttää semmoista sanaa kuin counter will. Mä en mm. tiedä, miten se pitäisi kääntää. Vastahanka. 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 Joo, hyvä. Että tavallaan se, siitä tulee semmoinen kierre, että sitten se myös, myös käyttäytyy vastahankaisesti se lapsi. Mutta se, että se, se ottaa ja se vaatii meiltä se suhteen ylläpitäminen, mutta sitten se myös antaa ja palkitsee. Kyllä. Ja se antaa sitten voimia. Ja tämä on tavallaan, niin kuin se vastahankahan on tavallaan sen itsenäistymisen voima hmm. ihmisessä. Hmm. Että vastahangan tarkoitus on niin kuin, niin kuin auttaa sitä, että kukaan ei edes oma vanhempi tee mitään sellaista, mikä on niin kuin sen... sen lapsen yksilön itsensä niin jotenkin kannalta negatiivista. Että se yrittää suojata siis mm. niin kuin mielivallalta ja, kaikelta semmoiselta. Ja, semmoselta. Mm. ja se, sillä on niin kuin tärkeä merkitys sillä vastahangalla niin sanotusti mm. siinä mielessä. Mm. Mutta että tavallaan miten, että se kiintymissuhde, niin kuin on varmaan sen tyyppinen, että minusta tuossa kirjassa sanotaan näin, että, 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 sun, että, että sun, ei, sun pitäisi tietää, että se vastahanka on siellä mm. ja että se kuuluu siihen asiaan. Ja että, että sun vain äärimmäisissä tilanteissa sun, sun, sä voit käyttää ja sun kannattaa mm. käyttää niinku sitä valtaa, mikä sulle on annettu, mm. jos sen lapsen terveys on uhattuna tai jotakin. Mutta muuten sun pitäisi aina niinku yrittää niinku kunnioittaa sitä, koska, koska tällä tavalla sä opetat myös sen kunnioittavan suhteen siihen sen lapsen omaan maailmaan, mm. jossa vaan autoritäärisesti tuut ylhäältä ja aina, aina tyydytät ja sanot, että nyt hiljaa, että lapset täällä mitään koskaan sanon. Niin. Mm. Niin sinä annat perinnön sitten, sitten tietenkin ja opetat ihmisyyttä ihan toisella tavalla. Tuosta lasten tarpeen huomioimisesta ja sitten kurikasvatuksesta, käskyistä ja kieloista, mä vaan niin kuin sitä on pohtinut, että, että et eihän se sitä tarkoita, että sä et voi koskaan käskeä lasta tai kieltää lasta. Että siis sitä ei voi niin vetää niin ääri, mitä siis sellaistakin niin on netistä nähnyt. Sellastakin on, että, se, että jos, jos lapsi heittää lasin pois pöydästä, niin, niin sä et saa sanoa älää. Et sun pitää vaan sanoa niin myönteisesti. Mutta, hieno heitto. Hyvin <laughs> heitetty. Seuraavalla kerralla pidän lasi pöydällä. Niin, siis tämä oli niin se Korin niin. että voit kokeilla. Et, et kyse ei ole siis siitä, että mitä kielioppi niin kuin, muotoa no. me käytetään no. sanoista. Ja kyllä kieloilla ja käskyillä on niin kuin, omat paikkansa. Meidän täytyy mm. mutta että se, ei, niin kuin, se ei korvata sitä suhdetta. Tai siinä, siinä, hyvässä suhteessa. Mm. Niin, se on se suhteen maisema, jossa, jossa, sitä joko käytetään tai ei käytetä. Mm. Ja mm. nyt vielä tästä, tästä jos, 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 niin kuin, ää, kiintymy jos kiintymyssuhteen määritelmä on suurin piirtein hänen mukaansa tämmöinen, että se on englanninkielessä niin kaunis, kun se sanoo, että loving invitation to exist ja sitten jos siihen lisätään in my presence, mm. Mm. Eli, eli rakkaudellinen kutsu olemassaoloon minun läsnäolossani, mm. Mm. niin miettikää nyt tätä näin, että kuulostaako pahalta. Mm ja Sitten voitte miettiä, että, että mistä tässä maailmassa on puute. Mm. Että eikö ihmiset niin syymältä juuri kaipaa tätä, että joku kutsuisi minut olemassa olemaan ystävällisesti ja rakkaudellisesti hänen läsnäolossaan. Siis, että, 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 eihän me haluta, että me ollaan joku tämmöinen niin huolintaliikkeen, niin kuin, jossa niin kuin joku, joku siirtelee meitä paikasta toiseen. Ei, kun me me halutaan, että joku rakastava ihminen kutsuu meidät. Olemassaolo on niin kuin hänen läsnä, rakastavassa läsnäolossa, sitähän me kaikki halutaan. Mm. Ja, ja sillä tavalla, niin kuin, niin kuin, se on niin kuin ihan ilmiselvä juttu, että mm. tavallaan tämä kiintymyssuhde on vain toinen ilmaus sille, mistä puhutaan rakkautena. Mm. Siis että rakkaus ja kiintymyssuhde on, niin kuin, on niin kuin toistensa kanssa niin kuin ihan suuresti tekemissä keskenään. Niinpä. Joo, ei kuulosta pahalta ja sitten vastahankaa varmaan hyvä aina välillä treenata, mutta ei kutsu semmoiseen jatkuvaan, niin kuin tämmöinen niin kyllä, kutsu. Kyllä, kyllä. Niin kuin. kyllä. Joo. Sitten tuota, niin, ää, tuli tällainen, että mikä on niin kuin vanhempien keskinäisen suhteen merkitys tässä yhtälössä? Tuossa kirjassa oli, että jotkut, tai aika monetkin lapset vissiin, on suhteessa yksikköön, että jos vanhemmat on niinku yhdessä, niin, niin se suhde on tavallaan siihen yksikköön. Et mikä, mikä merkitys on sillä tota, van, a, vanhempien keskinäisen suhteella? Niin se ensisijainen kiintymyssuhde, niin tota, tai voi olla vain yksi ensisijainen kiintymyssuhde, mutta ilmeisesti noin filtraalillisen ajatus, että tavallaan niin kuin vanhemmat, isä ja äiti, mm. on niin kuin yksikkönä tavallaan se ensisijainen. Et se ei ole siis niin, että sun pitää valita mm. isä tai niin, kyllä. kyllä. Vaikka varmaan siinäkin on jotain eroa, että et voi olla, että toinen että si on vanhemmista si niin Semmoinen si niinku aika vanha mm. systeemiajatus on, on, on tämä, mitä on toistettu, mikä ehkä enää on viime aikoina niin ollut muodissa, mutta mun mielestä edelleen ihan vartoitettava, että, että, että vanhempien rakkaussuhde on lapsen koti, mm. Mm. koska siis, sehän on se, mm. Ko, jos puhut, käytän sitä kohtumetaforaa, mm. sehän on se tavallaan suojapaikka, mm. se pesä, jo, jossa se lapsi niin kuin, syvimmältään niin kuin, on turvassa ja kokee turvallisuutta. Mm. Se, on se, niin kuin, se on se, joka pitää sen maailman koossa, vaikka muualla olisi minkälaista. Mm. Ja tästä syystä tietenkin se, että, että niin kuin, niin kuin lasten kannalta avioerot tai, tai parisuhteiden karjutumiset ei ole niin kuin, mitään. No, nyt vaan tuli sellainen tilanne asioita, että ne on, niinku, ne on niinku syvällisiä kysymyksiä, koska siis tämä turvallisuuspolitiikka on niin voimakkaasti kytketty siihen, siihen asiaan. Ja sen takia tietenkin olisi tosi tärkeää, että ihmiset ainakin menisivät pariterapian ennen kuin ne eroavat, jos niillä on lapsia, mm. koska siis se, se, on, se olisi mun mielestä ystävällinen palvelus joka tapauksessa. Kyllä. No tota, sitten, äh, äh, jos on käynyt niin, että lapset on päässyt vertaisorientoitumaan, niin miten heidät voi sitten saada takaisin? No mä ajattelin, että ne on niitä samoja keinoja, millä sä ylläpidät sitä, mm. siitä tota, niin, turvallista kiintymyssuhdetta. Mm. Äh, mutta siis se yksi tärkeä asia mun mielestä, mistä se Noifel paljon puhuu, on siinä, mm. se käyttää sana collect, collecting joo, children, joo, eli joo. Se on, miten se nyt sitten on kasalta kerätä, koota lapsia, silloin, silloin aina kun ollaan oltu lapsesta erossa, niin se on niin tosi tärkeä juttu se, se, niin kuin, se kokoaminen, eli, eli yö on tämmöinen eron hetki, aamulla kun ne herää, niin, niin tota, olisi hyvä, että varsinkin pienten lasten kohdalla, että heidät heti niin kuin, niin kuin kohdataan siinä. Loving invitation no, to exist. Joo, ja tuohon tulee sitten niinku mieleen että mitä se sitten rakastaminen. Kyllä mä niinku mietin, että siis tämän tyyppiset asiat on niinku No tietysti se, että sä annat mahdollisuuden niinku puhua niistä niinku tunteista tai semmoista hankalistakin asioista, mutta sitten ihan niinku myös se, että sä katsot silmiin, se hymyilet. Et hymy on hirveän tärkeä. Tota, mutta siis vielä tähän kokoamiseen tai keräämiseen, että sitten kun lapsi tulee koulusta, niin jos on mahdollista, niin olisi hyvä, hyvä niinku ottaa se vastaan. Nyt mm itse on tässä, tänä aikana siirtynyt aika paljon etätöihin ja, mm. ja, ja tota, niin, kun lapset tulee koulusta, niin monesti itse on siellä ja, ja sitten käytetään tätä, kamppailua. jos mulla on siinä joku tärkeä juttu just koneella menossa, että no okei, okay, jos mä nyt pienen hetken pitäisi mm. ja kävisi niin kuin sanomassa moi ja, ja tota, niin, ehkä halaisin sitä lasta, niin, niin se voisi olla niin kuin, aika tärkeä. Ja sitten ylipäätään tämmöisten niin kuin rituaalien merkitys tai semmoisten niin kuin, tapojen merkitys, että, Meillä esimerkiksi vaikka joka ilta, rukous, johon pyritään saamaan kaikki paikalle. Ja sitten niin se, että ainakin yksi lämmin ateria olisi päivässä, mm. niin jossa kaikki kokoontus mm. saman pöydän ääreen, että, että, se on niin mahdollisuus aina, aina, sitten vaihtaa kuulumisia. Sitten meillä on myös tämmöisiä niin juhlapyhiin liittyviä traditioita tai lasten oikeuksien päivänä yleensä leivotaan ensimmäiset joulupiparit ja mm. Ja, tota niin, ja, muutkin perhetraditiot on tässä joo, ollut tärkeitä. Joo. yhdessä syöminen hän toistuu hirveän monta kertaa, et, että siihen pakkautuu jotenkin kauheasti. Mm. Sitten, Sitten okay. näiden niin säännöllisten toistuvien juttuja mm. lisäksi, niin, niin itse on ainakin kokenut niin ihan äärimmäisen hyödyllisenä se, että me ollaan vietetty paljon lomia yhdessä. Mm. Et lähdetään siis kotoa jonnekin toiseen ympäristöön ja siis koko perhe on siellä mukana. Ja, mm. ja, ja tota, niin, välillä on ollut pitkiä automatkojakin, mutta, mutta tota, niin, Siis ne, on, ne on, kyllä niin kuin tosi paljon hitsannut sit perhettä yhteen ja, ja sit just sitä vanhempia ja lapsen välistä kiintymys. Tässä varmaan myös toimii miten toivoisit itselle, että, että miten sä haluat, että sut herätetään aamulla, että onko herää kurja, ly, lypsä lehmät vai herää kulta, lypsä lehmät kaikki, kaikki tämmöiset pienet, niinku, että kuinka kivalta tuntuu tulla kotiin, kun siellä otetaankin vastaan. Ja niinku, nehän on tavallaan itsestään selvi, jos pysähtyy hetkeksi, niinku ajattelee, kierrättää sen itteensä kautta. Tota, lomaa viettämistä mä vielä haluaisin sillä lailla, lailla korostaa, että jos on suinkin niinku mahdollista, että, että lähtee lomareissulle jonnekin, varata joku majoitus olla siellä useampi päivä. Ja, tai sitten toisaalta sekin on niinku tärkeää, joskus voi olla niinku ihan ottaa yksi lapsi. Se on niinku yhden, yhden lapsesi kanssa jonnekin. jonnekin. Se, se antaa kuitenkin ihan toisenlaisen, kun sä oot koko ajan sen mm. niinku 24-7 no, se, niinku perheen kanssa, niin se antaa, niinku, se antaa uudenlaisia mahdollisuuksia niinku nostaa tai keskustella asioista, mm. joita ei sit siellä arjessa kuitenkaan välttämättä, vaikka pyrkisi niinku, syömään aina vaikka ne ateriat mm. yhdessä, niin, niin ei ne välttämättä kuitenkaan nouse siellä arjessa. Sitten. Ja tuostahan muuten toi, no itse toi Neufeld sanoi, että hän havahtui tähän vertaisorientaatioon silloin, kun hänen lapsilleen kävi, omille lapsilleen kävi. Ja niin hän teki just näin, että hän otti yksitelle ja lähti jonnekin eräreissulle. Ja siellä voitti pikkuhiljaa takaisin sen luottamuksen ja läheisyyden. Ja just se, että siinä on myös monesti se joku tekeminen, että tavallaan se, niin kuin sitä kautta, se, se voi olla, että kun sä lähdet autolla ajat kolme tuntia jonnekin mm. paikkaan, niin siinä ei välttämättä vielä lähde mitään mm. niin keskusteluja. Mm. Mutta sitten kun sä meet sinne ja sitten te sahaatte mm. puuta ja hakkaat pilkottene ja sytytätte nuotio. Ja sitten alkaakin niin kuin nousta pikkuhiljaa jotain sellaisia niin asioita, joita jota ei siellä arjessa niin nouse. Tai vielä siellä automatkallakaan. Joo, joo. toi on tosi hyvä, hyvä tota, niin, niin, intensiivi. Mm. Ja sitten siinähän on tavallaan niin se... Varmaan se perusidea on juuri se, että se, kun se ei ole mikään tekniikka, niin sit mm. siihen täytyy asettua ja sitä täytyy ruveta opettelemaan. Ja sitten tämä toinen kirjailija, äh, Gabor Mate, sanoi jossakin, että, että mikä on äiti ja isien niin kuin yleinen ero mm. suhteessa lapsiin. Niin siis ensiksi mun mielestä ihan viisasti nosti esiin se, että, että keskimäärin äidit viettää enemmän aikaa lastensa kanssa. Mm. Ja se, se, on, niin kuin, se on ylivoimainen tekijä, että jos et saa lasten kanssa, niin on vaikea tehdä suhdetta. Mm. Ja, ja sitten toinen asia, mitä sanoi, että Usein äideillä on sellainen kulttuurinen viisaus, että ne on valmiita oppimaan lapselta. Mm -hmm. Ne niin kuin asettuu oppimaan se, että se suhteen luominen ei ole pelkästään sitä, että vanhempi tekee jotain. Mm -hmm. Vaan se on sitä, että opitaan ja yhdessä lapsen kanssa rakennetaan sitä. Kun taas sitten monesti voi olla, että isillä on tarve niin kuin omia kotkotuksia enemmän ruveta tunkemaan sinne. Ja se ehkä ei ole ihan yhtä hyvä strategia sitten kun, kun niin kuin semmoinen joustavampi vuorovaikutusjuttu. Joo. Joo. No sitten kirjan viimeinen luku on lisätty sinne myöhemmin, ja se on tästä digitaalisesta vallankumouksesta ja niin kuin sen, että sille haluttiin ihan oma luku, koska se on se, minkä kanssa suurin osa tämän hetken vanhempia kamppailee. Ni, niin mitä te sanoisitte tästä, miten tämä digihommat ja vertaisorientaatio liittyy toisiinsa? Sehän se, Noifel, siinä sanoa, että, että alun perinhan niin netti kehitettiin, tai tietokoneen bisnes, tai, tietokone, niin business, tai sen, niin työelämän ja, ja koulutuksen niin tarpeisiin ajatus, just, että sä sitä informaatiota sieltä haet tai, tai sitten viihdyt niin tietokone pelien parissa. Mutta, mutta jos ihminen, tai kun ihminen ei ole niin luonteelta ensisijaisesti niin informaatiota janoavaa tai vi, edes viihdettä janoavaa, vaan sitä, just sitä yhteyttä janoavaa, niin se, sen takia niin nimenomaan sosiaalista mediasta on tullut tavallaan se keskeinen, osa niin kuin sitä, sitä laitetta ja, ja tota, niin se, että silloinkin, kun pelataan, niin yleensä pelataan silleen, että siellä luurien toisella puolella sitten on tai luurit päässä ja siellä verkon toisella puolella sitten on toisen, toisella päätteellä joku kaveri, jonka kanssa sitten sit keskustellaan ja tota, se Neufeldin niin ajatus siinä digitaalisessa maailmassa on niin se, että vertaus, että, että niin kuin, niin kuin jälkiruoka on ihan, ihan ok, kun sä oot ensiksi tullut ravituksi hyvällä niin ravitsevalla ruoalla niin sit voi olla ihan harmitonta, että sä otat keksin tai jonkun siihen päälle. Mutta se, että niin kuin helposti käy niin, että, siinä, että se, se, sosiaalinen media, että siitä on tullut se pääruoka. Että, että siis korvaamaan sitä kiintymyssuhde puutetta, mikä sulla, sulla, on. Mutta että silloin, kun sulla on se siis kiintymyssuhde kohdallaan, niin tavallaan se voi pienessä määrin niin kuin olla harmitonta sit se tietokonepelien pelaaminen tai, tai sosiaalisen mediakin käyttö, mutta tota, ei, ei se noin vielä nyt hirveän myönteisesti tähän digipuoleen sille, sille suhtaudu. Mm. Mä sanoisin, että toi, toi kuulostaa musta tosi järkevältä. Toi oli hyvä nosto jo, että se voi pääty, tai sitä voi soveltaa moneenkin asiaan tässä, mm. että ensin vatsa täyteen sitä ja. aitoa asiaa. Ja, kyllä. Joo. Mutta haaste on just se, että miten, miten rajata mm. sitten. Ja varsinkin monilla varmasti on se kokemus, että no on jo mennyt liian pitkälle, ja sitten se on vaikea mm. niin kuin, mm. niin se saavuttaa, kou Josta eduista on vaikea mm. sitten luopua. Mm. Niin, just tämä koukuttu, Joo, itse, se se, se Toinen henkilö, tämä Matte puhuu siitä, että, mm. että, että, että addiktio syntyy siitä, että laimennettua asiaa pitää saada enemmän mm. kuin sitä varsinaista. Mm. Niin kuin. Ja sitten sit ajatus oli tuossa silloin, se on tietysti se, sekin luku jo pikkasen vanha, se on kymmenen vuotta mm. vanha ilmeisesti se, mutta siinä vähän puhuu Facebookista ja sanoi, mm. että Facebook niin kuin melkein toimii. Ja siksi se onkin addiktoiva, koska se melkein toimii. Se ei ta täytä niitä tarpeita, että niin. sun pitää antaa tulla uudestaan, että no jospa, jospa me nyt saa sieltä jotain. niin sit se ei toimikaan. Niin, niinpä. Koska sä et saa siellä semmoista, semmoista niinku sosiaalista kontaktia, mitä sä saat sitten niin. niinku todellisessa... Et, et ihminen hakee niinku sellaista, ei sellaista tykkäystä, että joku tykkää siitä niinku fasadista, jonka mä oon luonut, niin. vaan että ihmiset haluaa tykkäyksiä sille, kuka he oikeasti on niin. oikealta ihmisiltä. Niin. Ja, ja silloin se niinku sen, siitä varmaan kysymys tässä melkein toimimisessa. Niin. Siitä vielä, että sitten niin kuin itsekin kyllä kamppailen tämän niin kuin asian kanssa. Että miten, no tietysti kamppaillaan niin kuin itse kukin, me aikuisetkin, että miten me voitaisiin olla vähemmän sillä laitteella, mutta sitten myös tämän lasten kannalta. Mutta yksi sellainen vinkki, jota ehkä voisin itsekin opetella, on mm. se, että, että kehitä jotain tilalle. Joo. Että ei niin, että tavallaan, että no mä vaan kiellän sitä olemasta siellä puhelimella ja muuta ja ole nyt siinä sitten tylsisty itse sänkysi päällä, mm. vaan että se voisi olla, että no kutsu se pelaamaan vaikka lautapeliä. Niin. Tai, tai kutsu se ulos, ulos pyöräretkelle. Niin. Tai, tai totani, niin, että anna, anna, se oma suhteesi häneen niin. Kuin, niin kuin lahjaksi hänelle. Se invitation to exist in my niin. presence. Niin. Tämä on juuri tämä, mitä mäkin olen ajatellut, että se kutsu pyörittelemään peukaloita yksin siellä, niin ei ole kauhean houkutteleva, vaan että joku tarpeeksi houkutteleva kilpailija siihen. Ja on hyvä olla just sellainen, mikä on susta itsestäkin todella innostava. Et miet, niinku siinähän on vaan niinku raina tavalla, että mitä kaikkea voisi tehdä ja. Ja se, se on niinku, myös, jos puhutaan niinku kriittisesti sosiaalisesta mediasta ja tällaista, niin, niin varmaan aikuiset vois katsoa itse peiliin, koska, koska siis useinhan se on niinku niin, että aikuiset haluaa niinku, lomaa lapsista ja työntää ne jonnekin. Mm. Siis se, tämmönen kiusaus varmaan on aika monella ihmisellä ihan, eikä tarvi olla mikään kummonen Erikoinen juttu, että näin, tämmöinen tulee, että haluaisin nyt vain olla mm. rauhassa vähän aikaa ja sitten itse mennä jonnekin. Ja var, var, se on monesti myös sitä keinottomuutta olla siinä läsnä ja kohdata. Et just Jos on tämä ajatus, että mun pitää nyt tässä hirveästi kasvattaa ja keskittyä siihen käytökseen, niin se on hirveän niinku rasittavaa. Et sen sijaan, jos vaihdan ne toiset lasit et niin, että minä olenkin tässä läsnä ja suhteessa ja se on niinku vastavuoroista ja sillä lailla se hyvän kierre lähtee, niin, te niin ettei tarvitse. nyt mun täytyy alkaa suorittaa tätä vanhemmuutta. Niin, kyllä, kyllä. Mutta mm -hmm. tässä tietenkin varmaan kaikuu taas meidän omat lapsuuden kokemukset, koska mm -hmm. välttämättä meillä ei ole sitä annettu sitä loving invitation to mm -hmm. exist tyyppistä tunnelmaa, että ehkä meille on sanottu, että meidän pitää maksaa sotakorvauksia, siis jos on riittävän vanha kuten minä, mm -hmm. tai jotakin muuta on pitänyt tehdä sillä aikaa. Mm -hmm. Että tota, se on, se on tämmöistä. Niin, voisiko sitä saada vähän sitä korjaavaa kokemusta itselleenkin silloin, Vois, että tarjoa sitä, mistä on itse paitsi no sitä kautta kyllä, vähän. Kyllä, niin kun, kyllä, kyllä, joo. Jo. Miten tämä teoria suhteutuu kristilliseen uskoon? Mulla tulee mieleen se Paavalin, onko se se kohta, missä hän sanoi, että isä eli, eli Jumala, ää, niin hänen asemaa niin jokainen isän ja lapsen suhde taivassa ja maan päällä kuvastaa. Eli siinä on jotain analogista siinä, siinä meidän, meidän ja meidän lastemme välillä ja sitten Jumalan ja meidän välillä. Että jos yrittää hahmotella sitä, niin, niin, kuin, niin kuin me ollaan todettu, että se tavallaan se ei perustu se kasvatus siihen, niihin käskyihin ja kieltoihin ja kovaan kuriin, vaan siihen, siihen suhteeseen. Samalla tavalla niin kuin Jumala, Jumala niin kuin, tai meidän suhteemme Jumalaan niin perustuu siihen, siihen, että hän antaa meille kaiken hyvän niin kuin tässä luomakunnassa, tässä maassa. Luomakunnan kautta ja, ja evankeliumin kautta ja, ja seurakunnan kautta käskyillä ja kieloilla on siinäkin oma paikkansa, mutta tavallaan tämä suhde on niinku, niinku siinäkin ensisijainen. Ja sitten, sitten haluatko jatkaa kolminaisuudesta? No, no joo, koska siis se, se kristillinen usko kolmiyhteisön jumalaan, jossa jos on kolmen persoonan rakastava suhde, niin sehän on niinku tavallaan, ainakin mä ajattelen, niin, että se on niinku lähtökohta ihmisenä olemiselle ja se on, jos ihminen on luotu tämän tämän Jumalan kuvaksi, niin silloin, silloin ihminen on luotu, siis, siis on niin kuin analogisesti taas niin kuin mielekästä, että ihmisellä on kaipuu kiintymyssuhteeseen ja siis semmoisen välittömään olemassaoloon toisen läsnäolossa. Että tota, että se on niin kuin ja jos me ajatellaan vielä niitä käskyjä, niin käskyissä on kuitenkin kysymys rakkaudesta. Käskyn päämäärä on rakkaus. Ja nyt jos rakkaus ja kiintymyssuhde on taas niin kuin, niin kuin vaihdettavat käsitteet, melkeinpä niin. Niin ennen ennen, ennen, ennen käskyä niin idea on mikään muu kuin siis se, se rakkaus, rakastaa Jumalaa yli kaiken lähimmäistä niin itseäsi, niin e, ei sen kummasta ole kysymys niissäkään. Mutta helposti ne käskyt sitten on niin kuin, tavallaan byrokratisoitunut meillä, että ne muuttuu, jos käskyn päämäärä on se, että näyttelette kunnollista, mikä ei ole ehkä ihan sama kuin se, että käskyn päämäärä on rakkaus. Mm. Mulla tulee mieleen, kun tässä on hyvä tämä kansi, kun tässä on tämä taimi. Niin tavallaan kasvatuksen ja pyhityksen niin kuin tavallaan verrannollisuudesta kasvetaan, kun me sillä tavalla kiskotaan tuosta ja puristetaan ja pakotetaan, että nyt hedelmiä. Hmm. Niin tavallaan sama, että lapsi kasvaa itsestään, jos hän saa siinä ehdottomassa rakkaudessa niin kuin tulla ravituksi. Että samalla laillahan... Niin kuin... Se mikä siitä kannesta puuttuu on ne juuret. Siis, Joo, niin juuri. Mikä olisi tietenkin ollut vielä täydentämässä sitä, mutta se ajatushan on siinä, siis, Joo. Että, että, että se on kasvua alaspäin ja kasvaa ylöspäin. Siis, että se ylöspäin kasvaminen siellä kasvissa niin se mahdollistuu niistä, niiden juurien kautta. Ja tämä on juuri se, mistä, mistä se kaikki se rakkaus ja hyvä tulee. Mm. Ja sillä sitten niin kuin itsenäistytään ja edetään mm. sitten jotakin mahdollisimman aikuismaista elämää jossakin vaiheessa, kun sen aika on. Mm. Mutta me saadaan pysyä niin lapsina, että Jumalan, Jumalan lapsina ei tarvitse tulla Jumalan aikuisiksi. Jumalan kaltaisiksi kuvitella, että sellaiseksi tulisi. Niin. Joo. No, jäikö jotain, että mitä haluaisitte jättää päällimmäiseksi tässä? Mitä haluaisitte sanoa lopuksi? No ehkä, ehkä semmoisen voisin lisätä vielä, että, että tavallaan se, me on paljon puhuttu siitä niin vanhemman ja lapsen välistä suhteesta, mutta tässä on niin tosi paljon soveltamisen mahdollisuuksia myös esimerkiksi koulumaailmaan tai jos olet opettajana tai jossain muussa tämmöisessä tai vaikka, miksei vaikka valmentajana jossain urheiluseurassa tai näin, että, ja sitten sit myös seurakuntaan, et paimenen ja seurakunnan välinen suhde, mutta ihan myös seurakuntalaisten välinen suhdekin, että jos me että onko kirkko meille sitä, että me mennään pylväin taakse istumaan vähäksi aikaa, kun tuntematon pappi jotain sanoo ja sitten me lähdetään pois vai vai onko se sitä, että me muodostetaan sielläkin niitä suhteita? Voiko se olla se suhde, kylä? kyllä? Siis tämä on se iso kysymys. Joo, mun mielestä tämä oli hyvin sanottu, ei tuohon ole mitään lisättävää. Hold on to your kids. Niin. Kiitos. Kiitos myös katsojille. Ja muistakaa, että kanavaa voi tukea ja kannatustiedot löytyvät tämän ohjelman lopusta YouTube-kanavaltamme ja osoitteesta studiocrypta.fi.